huomenta kaikille. Kiva nähdä teitä taas täällä. Toivottavasti loputkin löytyy sieltä pian paikalle. Ja aiheenahan on sitten tuo asiakaspalvelu meidän alalla. Sitähän se on 100%, eikö vaan? Ei meidän työtä ei voi tehdä pätkääkään oikeastaan ilman, että siihen ei kuuluisi asiakaspalvelu. Sehän on selviä. Eli niin asiakaspalveluvoittoisella alalla ollaan, että jos ajattelee esimerkiksi jotain vaikka tietokoneen korjaajia, niin hekin palvelee toki asiakasta, että ottavat vastaan niitä koneita sieltä ja huoltoon ja tekevät sen. Mutta se suurin osa työ, eikä vaan, niin se tehdään siellä jossain piilossa yksinään. Voi olla kuulokkeet päässä ja kuunnella poppia ja rassata sitten tietokonetta. Mutta meillä se työ tehdään koko ajan siinä asiakkaan nähden. Eli että se on koko ajan sitä asiakaspalvelua. Se miksi minä valitsin tämmöisen erämaan kuvan on, mitä veikkaatte, minkä takia? Mitä mun aivoissa liksahti sillä hetkellä? No, tää on vähän, nyt me ollaan vähän tuommoisessa erämaassa, jos ei me osata sitä asiakaspalvelua. Eikö vaan? Eli hyvin on yksinäistä ja hiljasta ja tyhjää, jossa asiakaspalvelu ei toimi. On semmoisia tiettyjä yhteisiä sääntöjä. Ja myöskin tietysti se vaikuttaa, että missä me suoritetaan sitä asiakaspalvelua. Se voi olla liike, missä rokki soi ja puhutaan slangia ja jaetaan purkkaa ja asiakkaat on samanlaisia. Niin ne asiakkaat vois ihmetellä, jos mä tulisin sinne jakku päälle ja no hyvää päivää, mitäs teille saisi olla. Niin ne asiakkaat olisi heti, että mikä toi muumi on. Eli niin kuin aina sen tilanteen ja paikan mukaan, se tietysti pitää ottaa huomioon. Minä en ole nyt monistanut teille tätä materiaalia, koska tähän oli teillä sinne jaettu sinne Facebookiin. Löysikö kaikkinaan? Joo. Eli voitte sieltä käydä katsomassa ja voitte tehdä muistiinpanoja, jos on tarpeen. Ja monistakaa se sitten itsellenne, jos näette tarpeelliseksi tai käydään tuossa yhdessä monistamassa. Mutta en ole monistanut, että pitää olla luontoystävällinen ja turhaa paperia pitää välttää, niin mennään vähän sen mukaan. Eli tähän digitaalisuuteen ollaan joka paikassa siirtymässä. Hyvä. Se mitä nyt tässä 3 tunnin aikana nyt sitten tehdään, niin oliko täällä joku, joka ei ollut mua nähnyt aikaisemmin? Kaikki oli vissiin paikalla silloin viimeksi. Unohtui vaan esitellä itteni, että Outi edelleen. Hauska tavata kaikkia. Eli se, että meillä on nyt tässä 3 tuntia nyt tätä asiakaspalvelua ja tämän ensimmäisen tunnin aikana niin käydään vähän niitä omia kokemuksia läpi ja sitten tästä materiaalista ensimmäiset 4-5 sivua. Sitten pidetään pieni tauko ja sitten jatketaan sitten vähän ehkä ikävimmilläkin asioilla. Tulee vähän reklamaatioasiaa, vähän niitä käydään läpi. Ikävä kyllä niitäkin aina joutuu käsittelemään oikeastaan ihan viikoittain saattaa kaikennäköistä tietoa tulla eteen, niin niihinkin on hyvä vähän valmistautua. Ja sitten 3. tunnilla niin käydään sitten vähän läpi myyntityötä. Hyvä. Hei, kiitoksia. Siellä oli tullut sitä materiaalia osalta ja tulostin, naurettiin kun me laitoin tulostumaan perän jälkeen, niin jostain syystä yksi tulostus tuli tämmöisenä isona ja kaikki muut tuli pienenä. Et en tiedä, että onko painoarvoa enemmän tässä. En kerinyt sen enempää lukea, mutta oikein alkoi naurettamaan tulostaessa. Joo, sieltä 4 tulostutta tuli, mutta ei ollut mitenkään niin kuin pakollista tosiaan tulosta niin lähettää mulle näitä vielä. Eli se mikä varmasti lähetätte on sitten se isompi tehtävä siellä seuraavalla kerralla. Puhutaan siitä sitten vielä tuossa 3. Olisi kiva kuulla ihan omin sanoinkin, että minkälaisia ne kokemukset siellä on. No, mulla ei oikeastaan jäänyt mitään negatiivista sanottavaa, että mä kun menin sinne sisään, niin mua tervehdittiin ja kysyttiin, että miten voi auttaa ja sitten mä pyysin yhtä tietää tai jotain. Kyllä. No miten se, että teetiteltiinkö sua vai sinuteltiin? Sinuteltiin. Joo. Miten te koette tämän teetittelyn tai miten sinä koet sen? No, en mä sitä itse silleen ajatella myös, että kiva, että sanoo noin. Niin, että se voisi myös olla kohtelias. Niin. Joo. Mä en tiedä missä vaiheessa se on muuttunut niin semmoisiksi vanhan. Se on varmaan niin jossain niin tässä
niin kuin mun nuoruuden aikana, niin siitä on tullut semmoinen vanhojen ihmisten juttu. Esimerkiksi mun isä oli syntynyt 33 ja hän esimerkiksi teititteli niin kuin omia isovanhempiaan niin kuin perheen sisällä. Sanoi, että jos esimerkiksi puhelinmyyjä soitti hänelle, se myi vaikka jotain apulehteä, ja hän saattoi sinne kimpastua ja sanoa, että me emme ole tehneet sinun kauppoja hyvästi. eli heillä oli se ihan niin kuin semmoinen perusasia, että jos on vieras ihminen, ketä et tunne, niin silloin teititellään. Miettikää, tämä aika on just tämä aika, kun pikkulapsille ruvetaan laittamaan pipoja, niin täitä on niin kuin todella paljon taas liikkeellä. Miettikää sitten se sama hiusharjoilu. Kyllä siinä tulee, vaikka niin kuin se ei olisi ollutkaan kenenkään, ja todennäköisesti ei ole. Pieni mahdollisuushan se on mitään saada, mutta se ajatus jo, niin kyllä mulle jäi se varmaan myös semmoinen, että mä menisin varmaan kotiin. Desinfioisitaan. Joo, kyllä. Joo, hyvä huomio. Hyvä huomio, että asiakkaat näkee todella paljon. Kyllä. Siinä kun istuin, niin siinä on aikaa. Tuosta huomioinnista, niin oletteko kuullut sen 3 sekunnin säännön? Eli kun asiakas menee uuteen paikkaan, niin 3 sekuntia, kun se on ollut yksin, niin sille saattaa tulla jo ahdistus, että häntä ei kukaan halua tänne. 3 sekuntia. Miettikää. Tuosta istumaan käskemisestä, niin mun omassa työpaikassa kävi just viime viikolla, mä alkoin ihan naurattaa jo itseänikin, kun tein siinä omaa asiakasta, niin siinä oli sitten yksi mies, joka halusi katsella. Yleensä miehet ei kauheasti katsele mitään hyllyjä, mutta tämä mies nyt halusi katsella mitä kaikkea siellä on. 3 kävi sanomassa, ole hyvä, käy istumaan. Käy istumaan. Niin se mies jo sitten viimeinen taisi sanoakin, että saanko ihan vaan katsella. Niin saattaa olla kuitenkin tilanne, että se ihan ok, siinä on listat täystöitä ja se ihan super 10 plussa, siinä on listoissa tyhjää tilaa. Ja syy voi olla just tämä, että muu palvelu ei pelaa, vaikka se itse työ pelaa. Se on semmoinen asia, mikä on mun mielestä tällä lailla tosi haasteellista, että sä osaat sitä jokaista asiakasta palvella sillä tavalla, että sille tulee se tunne, että se saa paitsi sen tukan tai ne kulmat tai muut, niin se saa myöskin sitä lisäarvoa siinä palvelussa. Se on taitolaji, mutta kyllä me siitä selvitään. Hyvä. Oliko vielä jollain? Haluatko joku vielä sanoa tähän asiaan jotain? Mulla oli vielä vähän niitä negatiivisempia. No joo, kerro. Niin se ei ollut oikein kiva, kun se läksi kesken kaiken tupakalle. Joo, en tiedä minkä takia tämä kone nyt tekee tänne tämmöisen. Se sanoi kyllä jotain tällaista, mitä täällä luki. Tuotteen aktivointi epäonnistui, eli tässä on nyt joku liitännäinen, ei toimi, mutta se mitä tuolla lukee, niin luen sitten täältä muualta. Eli mitä se asiakaspalvelu sitten on, niin se mikä tuossa nyt on peitetty ja on tosi tärkeä lause, niin se on asiakkaiden tarpeiden ja odotusten täyttymistä, jopa niiden ylittämistä. Eli kauhean tärkein lauseen, toi on nyt deletoinut toi kone tuolla, mutta katsokaa sieltä omista materiaaleista. Eli tarpeiden ja odotusten ei vaan täyttymistä, vaan jopa niiden ylittämistä. Eli tällaisia tilanteita pitää vaan mennä sen asiakkaan miettiä hänen kauttaan sitä. Pitäisikö tuollaisessa tilanteessa, jos se asiakas välttämättä kehtaa niistä karvoista sanoa, niin onko se pitäisikö sen, joka tekee sitä, niin jotenkin sit sanoa siitä, vai onko sekin sitten menee, saattaako se sitten jotenkin loukkaa? Sitten ruvetaan siinä kassalla vielä haastattelemaan siitä, että mistä ne karvat otetaan. Se on niitä asiakaspalvelun tilanteita, että pitää vaan koettaa selvitä ja kuitenkin olla kunnioittavan hiljaa, ettei jotain ja epäselvästi. Siis, ihan tämmöistä asiatonta, niin kyllä mä heti laitoin sinne ylläpitoon, että poistakaa että ihan asiaton. Ei se ihan ammattitaitoa kerro millään lailla. Jos toinen puhuu vähän kovalla äänellä, niin se ei mun mielestä ole asiallinen. Kävittekö katsomassa näitä videoita? Käykää katsomassa, jotka ette vielä käynyt. Tässä on ei meidän alalta, mutta sitten ihan muuta alalta, niin on aika hauska tehdä videoida. Mutta pidetäänkö nyt pieni tauko tässä näin, jatketaan tasalta, niin pääsette vähän hattihyppelyllä, niin jaksetaan. Nämä teoriatunnet muutamat.
Ja sitten sanokaa vaan, jos me menen liian nopeasti noita asioita, tai sitten jos me junnaan semmoista, mikä on teille itsestäänselvyyttä, koska teillä on kaikilla aika paljon kaikkea työkokemusta ja koulukokemusta, niin voitte ohjata minua. Paitsi että niitä hyviä käytöstapoja ja kaikkea muuta siisteyttä ja muuta, niin hyvää ammattitaitoa tai oppimishalua. Tässä pitäisi lukea ja oppimishalua. Eli totuus on, jos me ei myöhemminkin sit valmistumisen jälkeen, jos ei me jakseta silloin lisäoppia hakea ja vahvistusta, opetella uusia asioita ja ehkä puutteellisia tietoja niin kuin päivittää, niin mitä meidän ammattitaidolle tapahtuu? Jos mä oon vaikka 30 vuotta tehnyt sillä perustutkintopohjalla töitä, enkä ole yhtään kouluttanut itseäni, niin mitä mun ammattitaidolle tapahtuu? Toki mä opin koko ajan työssä virheistäni kaiken näköisiä ja huomioin, mutta niin kuin periaatteessa. Parantuuko se? Ei yleensä. Totta kai niin kuin, varmaan työn järki paranee, joo totta kai, mutta periaatteessa tekniikathan on sitten aina samat. Ja onko ne sitten enää ajan tasalla? Ei todennäköisesti. Mutta on myös todettu se, että se ammattitaito ei edes pysy siellä samalla tasolla, vaan se rupeaa laskemaan. Eli ihminen on mukavuuden halunen. Ihminen on luonteeltaan semmoinen, että se on laiska. Se haluaa päästä mahdollisimman helpolla. Ja jos se on niin huomioinut, että kun se tekee vaikka permanentin näin, niin se on riittänyt, se on asiakkaita riittänyt. Se rupeaa pikkuhiljaa oikomaan, ehkä tietämättäänkin jotain asioita. No en mä nyt viitti laittaakaan ihan niin tarkkoja jakauksia, otanpa vähän isommat osiot. Ihminen rupeaa luonnostaan tekemään, ei se edes ajattele sitä asiaa. Se rupeaa tekemään nopeammin sitä, tulee sellainen, jos aikaisemmin permanenttiin meni 2 tuntia, niin nyt se menee tuntia 3 varttia. Ja tällaisia, että se pääsisi helpommalla, saa sitten sen pienen tauon ehkä muuta. Se on kummallinen juttu ihmisestä kuitenkin käy, kun ei tarvitse koskaan miettiä sitä omaa tekemistä. No toki ehkä siinä vaiheessa miettii, kun asiakkaat rupeaa häviämään, että miksi ei enää missään näy, mutta periaatteessa, eli ammattitaitoa pitää yllä, koska se lähtee laskemaan. Ja aina pitää olla avoin, aina pitää olla se oppimishalu. Ja se ei saa loppua ikinä. Kuulostiko jo saarnaamisen? Kaikki meni ihan hiljaisesti. Oletteko itse törmännyt? Oletteko joutunut antamaan palautetta? Voi olla muukin ala kuin kampaamo, mutta jos on kampaamo tai kauneudenhoitoalalle, niin oletteko joutunut antamaan palautetta, että ei mennyt oikein homma putkeen? On se niin. Mitä teit siinä vaiheessa sitten? Olitko sitten tukan kanssa vaan? No kyllä siinä mielessä minä niin kuin, en antanut vaan olla, että minä niin kuin, otin sit siihen liikkeeseen uudestaan yhteyttä ja niin kuin, kerroin, että mikä nyt mättää. No niin, mennäänpäs näihin. Siis nämä on vakavia asioita, mutta miettikää asia niin, että kaikessa pyritte aina parhaimpanne. Joka työ on niin kuin se tärkein työ. Ja teette niin, että voitte hyvällä omalla tunnolla sanoa, että te ette ole oikonut missään. Niin silloin, jos niitä reklamaatioita tulee, niin te olette vahvoilla. Te voitte niin kuin nukkua yönne tosi hyvin, koska te olette tehneet parhaimpansa. Aina se ei, tai parhaimpanne, mutta se ei aina riitä. Niin, mutta tiedätte, että vika ei ole niin kuin teissä. Mutta sitten jos te tiedätte, että te olette siellä vähän niin kuin tehnyt vähän sinne päin, niin kyllä silloin saa vähän huonoa omatuntoa ollakin, eikä ihan vähän. Sen takia permanentti on ehkä nyt tällä hetkellä se semmoinen vähän kiistanalaisin reklamaation kohde siinä, että kun se rouva tulee sieltä ja hän haluaa sen keskivahvan kiharan. Ja sitten meidän mielestä joku keskivahva voi ollakin semmoinen, minkä saa hyvin harjattua suoraksi. Ja se rouvan keskivahva ei ole ihan afrokihara, mutta ei paljon siihen kyselyä. Mikä siihen sitten auttaisi? Ja nyt kun te lähdette sitten, olette sitten kerennyt jo aloittaa permanentin rollaamisen. Joo. Mä jotenkin yritin silloin tähdätä niin, että teillä olisi mahdollisesti tässä jo permanenttikurssi, mutta nyt on hyvä, että lähdetään vähän sieltä pohjalta, että nyt kun te rupeatte tekemään, nyt tiedätte sitten, että se on haasteellista, mutta älkää antako sen
vaikuttaa kuitenkaan niin, että ette uskalla tehdä sitä permanenttia. Mutta kun te menette sinne työelämään sitten tekemään niitä, niin konsultoikaa, pyytäkää apua niiltä muilta siellä yrityksissä. Siellä varmaan on niitä, jotka on paljon tehnyt niitä permanentteja. Ja vaikka te olisitte tosi hyvin koululla sitten rullannut, te sujuu rullaukset hyvin, te tiedätte kaikki huuhtelut ja kiinnitysvaiheet, kaikki ihan loistavasti. Ja kun teille tulee sitten se asiakas siihen penkkiin, niin kysykää heti niin kuin jotain vähän kokeneempaa siihen juttelemaan, koska se asiakas ei välttämättä osaa kertoa loppujen lopuksi, mitä se niin haluaa sen asiakas siinä vaiheessa. Ja sitten kun kihara oli tehty, niin asiakas sanoi, että ei tämä nyt ihan ole semmoinen kuin hän ajatteli. Että hän kyllä vähän katsoi noita rulliakin, mutta hän ajatteli, että jos on tullut joku uusi tekniikka. Eli asiakaskin tajusi, että ei ole samat rullat kyllä kuin aikaisemmin kerroilla, mutta ei uskaltanut siinä vaiheessa sanoa mitään, kun ajatteli, että no joo, tämä kampaaja on varmaan nyt, kun se on uusi, niin se löytää uusia. No hiusten leikkaukset. Mitäs voitte kuvitella, minkälaisia reklamaatioita hiusten leikkaa? Mikä on ehkä suurin murhe asiakkaan? Menee vaikka vähän liian lyhkäiseksi. Menee vähän liian lyhkäiseksi. Etenkin kun tulee pitkätuloinen asiakas, mä en ole mikään mestarikiivittäjä, mutta voitte nyt kuvitella tämän hiuksen pituuden näin, että tää menee jossain hartia. Se on aika pitkä. Ja sitten tää latva on tällainen. Asiakas tulee ja sanoo, että ota sentti latvoista. Mistä te otatte sen sentin? Meidänhän tekisi mieli vetää se tosta, eikö vaan tuolta lyhkäisimmästä kohdasta, me otettaisiin tästä näin se sentti pois. Eli tää on tosi usein se. Me halutaan, että meidän työ näkyy ja me halutaan, että sillä asiakkaalla on hyväkuntoinen, hieno hius. Ja onhan se toki ihan erinäköinen, jos se on tästä vedetty pois. On tosi terveen näköinen hius, kun et siellä on tämmöistä. Onhan se. Hänen niin täytyy myöntää. Se näyttää leikatulta. Mutta asiakas ei halua näyttää leikatulta, vaan se haluaa sen vaan tuolta. Ja voitte yrittää niin suostutella sitä asiakasta. Mutta sen asiakkaan pitää itse tehdä se päätös. Me ei voida tuota tehdä, vaikka meidän miespolisia. Mutta syy, miksi ne saattaa vaihtaa parturia on yleensä se, että se tukka ei toimi kotona. Eli se leikkaustekniikka on valittu sellainen, että se asiakas ei saa laitettua sitä, tai se on hirveän hankalaa sen laittaa. Eli se voi tarkoittaa sitä, että jos meillä on esimerkiksi polkkatukka, tällä hetkellä tehdään tosi paljon tällaista polkkatukkamallia, eikä vaan, mikä on täältä vähän kerrostettu ja sitten se on täältä kuitenkin aika tasainen, eikö vaan? Eli asiakas nyt kokee, että se leikkaus nyt ei oikein onnistunutkaan ja hän on ollut kotona ja pessyt sen pari kertaa ja tulee viikon päästä. Mitäs me tehdään? Sanotaanko näin, että voi, takuaika meni jo. Mitäs te tekisitte? Ihan näin niin kuin musta tuntuu pohjalla. Miettikää aina, mistä lähdettiin se, että reklamaatiotilanteessa muistaa aina mennä siirtyä sinne asiakkaan sisälle. Mä ainakin varmaan kävisin sen leikkauksen läpi ja katsoisin sen, että onko se. Kyllä. Eli ottakaa tosissaan. Ottakaa ne tosissaan. Eli koitetaan hoitaa se mahdollisimman sujuvasti se tilanne ja sillä niin kuin henkilökohtaisesti, että ei mitään sirkusta eikä hulapaloita pysty, eikä mitään missään tapauksessa tehdä missään reklamaatiovaiheessa. Sitten mun sattui heti silmään, kun puhuttiin niistä harjoista siellä ekalla tunnilla, niin täältä löytyy YouTubesta esimerkiksi tällainen hiusalan työvälineiden huoltovilmi. Tällaisen voisi näyttää vähän ammattikampaajille. Onneksi meillä on nyt siellä tuo tekstitys, niin esille. Hyvä, voi vaikka laittaa valoja takaisin. Mennään eteen kahden jälkeen. Ihan tarkoituksena jätin tähän viimeiselle tunnille, ettei sit jää niin kuin kaikille semmoinen reklamaatiomielialas.
sitten niin, puhutaan vähän tuosta myyntityöstä. Miten te itse koette sen myymisen? Ja teillä ei ole vielä ollut asiakkaita, mutta miten te voisitte kuvitella sen, että ja osa on varmaan myyntityössä ollut muualla? En mä tiedä, kun itse oli silloin asiakkaana, ja jos joku tulee tai kampaaja kysyy, että ostatko jotain, niin tulee itselleen sellainen olo, että apua mä nyt huono ihminen, jos minä en osta sit vaikka vakkaa. Tulee sellainen, että sit kun rupeaa miettimään, että se saa kuitenkin sit jotain bonusta, ja sit mä aina niin kun, no, minä voin kyllä ottaa jonkun laivan. Joo, se on vaikea, miten sen tekee ja missä vaiheessa. Ja se, että niin kun se on suosittelua vai tyrkyttämistä. No, myynnissä yleensä niin on kysymys tietenkin asiakkaan tarpeet. Eli kaikki ei ole semmoisia, että ne ostaisi vaikka ne tarviskaan, vaan lähettäisiin niin periaatteessa ja rehellisiä kun ollaan, niin siitä pitää lähteä liikkeelle. Että myydään sitä, mitä se asiakas on. Sama me siirtää vaikka leipurille. Että jos leipuri ei tee työtään loppuun, se jättää leivät paistamatta. Niin onko ne kauhean maukkaita ne leivät ilman uunia? Ei, ne voi syödä sitä raakaa taikinaa. Niin miettikää se siltä kannalta, että se vaan kuuluu siihen työhön ja sitten kun se on vasta tehty, niin sitten se työ on vasta täydellinen. Ei se, että se tukkaa aikaa. Mutta se on semmoinen asia, että kun te lähdette sitten sinne työelämäjaksoille, niin te voisitte siinä vähän miettiä kanssa, että voisiko sitä teidän sielläoloa esimerkiksi hyödyntää myös siihen, että voisitte vähän miettiä niitä tuotteiden esillepanoa ja ehkä vähän opastaakin sitten siellä. Eli tuotteille pitäisi olla aina niin kuin tarjolla se paras paikka siellä myymälässä, eikä niin, että se olisi siellä, että tuotteet on siellä jossain tosi hankalasti kassan takana. Mutta se mitä on nyt tutkittu sitä niiden ostopäätösten tekoa, niin 75% kaikista ostopäätöksistä tehdään kampaajalla käydessä. Miettikää, 75%. Mutta sitten kuitenkaan niin kun, todellisuudessa niin ne asiakkaat ei osta kaikkea meiltä, vaan mitä ne tekee tänä päivänä, kun ne tekee ostopäätöksen. Muista ammattitaitoasi arvostetaan. Eli vaikka sä olisit harjoittelijana, niin sä tiedät paljon enemmän kuin se asia. Jäikö vietteitä vai menikö saarnaamisen puolelle? Lukaskaa sitä ja lukaskaa vaikka sen jälkeen, kun olette vähän aikaa siellä työelämässä ollut. Vielä vähän sitä. Hei, sitten ensi kerralla me nähdään niin kuin 4. päivä. Eikö vaan? Kaikilla on sama aikataulu ja 9.12. Ja sitten meillä oli ne ryhmätyöt, ne esitykset sitten silloin. Ja